sinne. Susi tai koira puhaltelee öyryjä tai savuja suuntaan. Tuo on hieno suhteen. Tähän pitäisi olla sen kohdalla. Vaikka ikuisuusprojekti. Se koko ajan sattuu. Tältä puolelta tänne erittäin ruma. Tauran teos on pieni. Mä oon humalainen. Se tuo päätteishomman jälkeen varmaan. Me ei tiedä mitään. Tuo vielä. Hyvät opiskelijakollegat. Hannu, Rauli, Jonna, Päivi, Keijo, Mikko, Juha. Kiitos teidät töitä sopivassa suhteessa. Ensimmäinen sana on aamu.